Kontua lisää. Tuolla nää on vihreä ja punainen. Tää ei käy kuinka voi ajaa ihan täysillä, vaikka se hyppii. Toi on just siistiä, kun se et saa hyppiä. Sit käydä ihan niin jyrkä mutka heti, kun pystyt vaan. Ei kai lähellä jossain kaasuun. Kaasu pohjas käydä niin jyrkä mutka, kun se menee. Toi on just siisteintä, kun ajaa kaasu pohjassa ja tekee niin jyrkän mutkaan kuin voi.